Oppitunti 1. Matkahaasteet ja voitot. Pidän ehdottomasti nuo vinkit mielessä tulevaa matkaani varten. Olen iloinen kuullessani tuon. Matkustaminen voi olla melkoinen seikkailu. Seikkailuista puheen ollen, kohtasitko viime matkallasi haasteita? Voi, monta. Kerran matkatavarani olivat kateissa 2 päiväksi. Kuulostaa turhauttavalta. Miten pärjäsit ilman sitä? Minun piti ostaa joitakin välttämättömyystarvikkeita, mikä oli melko odottamaton menoerä. Voin kuvitella. Löysitkö ostoksilla mitään mielenkiintoista? Kyllä. Löysin paikallisen putiikin, jossa oli kauniita käsintehtyjä esineitä. Ainakin siinä kokemuksessa oli valoisa reunus. Ehdottomasti. Sain ainutlaatuisia matkamuistoja. Mitä muita haasteita kohtasit? Eksyin myös kaupungissa, jossa ei ollut karttaa. Se on täytynyt olla melkoinen seikkailu. Miten löysit tiesi? Kysyin ystävälliseltä paikalliselta tietä. He olivat erittäin avuliaita. Se on hieno muistutus vieraiden ihmisten ystävällisyydestä. Todellakin. Useimmat ihmiset ovat valmiita auttamaan, jos pyydät nätisti. Kerran kohtasin kielimuurin tilaessani ruokaa. Voi ei. Miten sinä selvisit siitä tilanteesta? Turvauduin osoitteluun ja pyyntöjeni matkimiseen. Tuo on nerokas strategia. Joskus teot puhuvat enemmän kuin sanat. Juuri niin. Sain herkullisen annoksen, vaikka se olikin yllätys. Nuo odottamattomat ateriat voivat osoittautua parhaiksi. Olen täysin samaa mieltä. Mikä on suosikkimatkamuistosi? Auringonlaskun katseleminen kauniilla rannalla. Se oli taianomaista. Kuulostaa lumoavalta. Minäkin haluan kokea sen. Sinun pitäisi. Juuri tällaiset hetket tekevät matkustamisesta kannattavaa. Lisään sen matkatoivelistalleni. Oppitunti 2. Muutoksen tekeminen. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan vapaaehtoisprojektini ensi viikolla. Se on mahtavaa. Olen varma, että tulet menestymään ponnisteluissasi. Kiitos. Toivon voivani tehdä todellisen muutoksen ihmisten elämään. Niin varmasti. Innostuksesi on tarttuvaa. Olen valmistautunut viikkoja. Haluan olla täysin valmis. Siinä on henki. Valmistautuminen on avain menestykseen. Olen myös lukenut yhteisön tarpeista. Se on sinulta todella huomaavaista. Tieto on voimakasta. Uskon, että heidän tarpeidensa ymmärtäminen auttaa minua luomaan parempaa yhteydenpitoa. Ehdottomasti. Ihmiset arvostavat sitä, kun välität aidosti. Haluan heidän tuntevan itsensä arvostetuiksi ja kuulluiksi. Se on kaunis tavoite. Jokainen ansaitsee tunnustuksen. Aion järjestää heille hauskoja aktiviteetteja. Kuulostaa upealta. Hauskat aktiviteetit voivat murtaa esteitä. Toivon,
että he nauttivat aktiviteeteista yhtä paljon kuin minä nautin niiden suunnittelusta. Olen varma, että he tekevät niin. Innostuksesi tarttuu. Haluan vain luoda kaikille tervetulleen ilmapiirin. Se on olennaista. Lämmin ilmapiiri kannustaa osallistumiseen. Minun täytyy myös muistaa kuunnella aktiivisesti heidän tarinoitaan. Kuunteleminen on aivan yhtä tärkeää kuin tuen tarjoaminen. Olen samaa mieltä. Jokaisella on ainutlaatuinen tarina jaettavana. Ja nuo tarinat voivat inspiroida muita, myös sinua. Odotan innolla, että pääsen oppimaan heidän kokemuksistaan. Saat arvokkaita oivalluksia, jotka rikastuttavat elämääsi. Toivon voivani luoda heihin kestäviä yhteyksiä. Siinä piilee vapaaehtoistyön kauneus. Ihmissuhteet ovat tärkeitä. Odotan innolla, että saan jakaa matkani kanssasi. Oppitunti 3. Globaalit huolenaiheet. Olen viime aikoina pohtinut ydinsodan mahdollisuutta. Tuo on raskas aihe. Mikä sai sinut ajattelemaan näin? Näyttää siltä, että vihollisemme kieltäytyvät neuvottelemasta uskoen, että voimme kasata ohjuksia korkealle. Se on huolestuttava ajattelutapa. Se nostaa panoksia kaikille asianosaisille. Juuri niin. Se tuntuu shakkipeliltä, jolla on kauheat seuraukset. Shakki on hyvä analogia. Yksikin väärä siirto voi johtaa katastrofiin. Mietin, mikä heidän kieltäytymisensä keskustelusta aiheuttaa. Pelolla on usein merkittävä rooli näissä päätöksissä. Pelko voi johtaa pikemminkin eskaloitumiseen kuin ratkaisuun. Kyllä, ja se luo kierteen, jota on vaikea rikkoa. Miten mielestäsi voimme edistää rauhaa näin jännittyneessä ilmapiirissä? Avoin viestintä on välttämätöntä. Se auttaa rakentamaan luottamusta. Luottamus on nykyään harvinaisuus kansainvälisissä suhteissa. Niinpä. Mutta pienetkin askeleet voivat johtaa merkittäviin muutoksiin. Millaisia pieniä askeleita sinulla on mielessäsi? Kulttuurivaihdon tai yhteisten humanitaaristen toimien aloittaminen voisi auttaa. Se on loistava idea. Ihmisten osallistaminen voi inhimillistää vihollisen. Juuri niin. Se muistuttaa meitä siitä, että me kaikki olemme osa samaa globaalia yhteisöä. Toivon, että johtajat ottavat nämä lähestymistavat huomioon. Heidän pitäisikin. Vuoropuhelu voi tasoittaa tietä ymmärrykselle ja yhteistyölle. Vaihtoehtojen miettiminen on turhauttavaa. Niin, mutta toivon säilyttäminen on tärkeää. Toivo on elintärkeää, etenkin haastavina aikoina. Todellakin. Ja jokainen keskustelumme auttaa levittämään tietoisuutta ja ymmärrystä. Arvostan tätä keskustelua. Se on antanut minulle uuden näkökulman. Oppitunti 4. Terveellisen ruokavalion omaksuminen. Kyllä, olen alkanut syödä enemmän hedelmiä ja vihanneksia ja vähentänyt prosessoituja ruokia. Se on fantastista. Miltä sinusta on tuntunut noiden muutosten jälkeen? Tunnen itseni paljon energisemmäksi. On uskomatonta, mihin kaikkeen tuoreet tuotteet pystyvät. Olen täysin samaa mieltä. Millaisista hedelmistä ja vihanneksista olet nauttinut?
Olen syönyt paljon marjoja ja lehtivihanneksia. Marjat ovat herkullinen valinta. Ne ovat täynnä antioksidantteja. Kyllä. Rakastan lisätä niitä aamusmoothieni. Smoothiet ovat loistava tapa lisätä ravintoaineiden saantia. Tykkään myös napostella porkkanatikkuja ja hummusta. Kuulostaa terveelliseltä ja tyydyttävältä. Oletko kokeillut uusia reseptejä? Tein viime viikolla kasvisvokkiruuan. Se oli värikästä ja maukasta. Wokruuat ovat ihania. Ne ovat niin monipuolisia. Juuri niin. Voit käyttää mitä tahansa kaapista löytyviä vihanneksia. Hyvä pointti. Onko sinulla suosikkimausteita? Tykkään lisätä valkosipulia ja inkivääriä tuomaan lisämakua. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Ne parantavat makua ja tarjoavat terveyshyötyjä. Olen jopa alkanut kokeilla oman puutarhani yrttejä. Kuinka ihanaa! Tuoreet yrtit voivat nostaa minkä tahansa ruoan makua uudelle tasolle. Olen samaa mieltä. Istutin basilikaa ja persiljaa. Ne tuoksuvat ihanalta. Ne sopivat täydellisesti italialaisiin ruokiin. Oletko tehnyt pastaa? Tein niin. Lisäsin tuoretta basilikaa spagettiini. Se oli ihanaa. Kuulostaa herkulliselta. Minun täytyy tulla joskus syömään. Olet aina tervetullut. Voimme kokeilla uusia reseptejä yhdessä. Rakastan sitä. Ruoanlaitto ystävien kanssa tekee siitä hauskempaa. Ehdottomasti. Lisäksi voimme jakaa vinkkejä ja ideoita. Kyllä. On hienoa inspiroida toisiamme tällä terveellisellä matkalla. Lisää hedelmiä, vihanneksia ja ihania aterioita luvassa. Oppitunti 5. Taide ja kiista. Katso tätä teosta. Siinä tunnettuja hahmoja asetetaan katastrofin suuhun. Todellakin. Se on lievästi sanottuna melko provosoivaa. Mietin, mitä taiteilija yritti tällä kuvauksella viestiä. Ehkä kommentti siitä, miten yhteiskunta kuluttaa näitä lukuja kriisien aikana. Se olisi järkevää. Kokoontunut yritys näyttää hyväksyvän sen huolettomasti, sen seurauksista huolimatta. Kyllä, on kiehtovaa, miten taide voi herättää niin ristiriitaisia tunteita. Jotkut saattavat pitää sitä häiritsevänä, kun taas toiset näkevät sen rohkeana lausuntona. Juuri niin. Se haastaa meidät kohtaamaan epämukavat totuudet. Minun on myönnettävä, että tuo hieman epämiellyttävä puoli viipyy. Mutta siinä piilee taiteen kauneus. Se pakottaa meidät pohtimaan. Luuletko, että taiteilijan tarkoituksena oli aiheuttaa epämukavuutta? Hyvin mahdollista. Taiteen tarkoituksena on usein herättää keskustelua ja väittelyä. Pidän siitä, miten tämä teos kannustaa katsojia käsittelemään vaikeitakin aiheita. Minä myös. Se on muistutus siitä, ettei kaiken taiteen ole tarkoitus olla kaunista. Mitä luulet yleisön reaktion olevan? Epäilen, että se jakautuu, kuten useimpien kiistanalaisten teosten kohdalla. Jotkut saattavat rakastaa sitä, kun taas toiset saattavat arvostella sitä ankarasti. Kyllä,
mutta se on vaikuttavan taiteen luonne. Se herättää voimakkaita tunteita. Mietin, mitä taiteilija itse ajattelee reaktioista. He saattavat nauttia työnsä herättämistä keskusteluista. On jännittävää ajatella, millaisia keskusteluja voimme tämän pohjalta käydä. Ehdottomasti. Taide on portti syvempään ymmärrykseen. Odotan innolla, että pääsen myöhemmin keskustelemaan tästä aiheesta ystävieni kanssa. Minä myös. Katsotaan, minne heidän mielipiteensä meidät johtavat. Kukapa olisi uskonut, että maalaus voi herättää näin vilkkaan keskustelun. Oppitunti 6. Aikaa säästäviä tekniikoita. Hyvä alku. Oletko löytänyt mitään aikaa säästäviä tekniikoita? Kyllä. Aloitin hiljattain tehtävien hallintasovelluksen käytön. Se on tehnyt valtavan eron. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten se toimii? Sen avulla voin järjestää tehtäväni prioriteetin ja määräaikojen mukaan. Voisin käyttää sitä. Unohdan usein tehtäviä, joissa ei ole kunnollista järjestelmää. Ilman kunnollista organisointia on helppo eksyä. Onko sinulla muita vinkkejä järjestyksessä pysymiseen? Estän myös tiettyjä aikoja tehtäville kalenterissani. Tuo on fiksua. Eli aikatauluta työsi kuin tapaamisia. Juuri niin. Se auttaa minua keskittymään ja pysymään sitoutuneena tehtäviini. Minun täytyy kokeilla tuota. Ilmoitukset häiritsevät minua usein. Ymmärrän. Ilmoitusten poistaminen käytöstä työajalla on hyödyllistä. Loistava idea. Mykistän puhelimeni, jotta pystyn keskittymään paremmin. Tulet hämmästymään, kuinka paljon enemmän saat aikaan. Onko muita mielestäsi hyödyllisiä tekniikoita? Harjoittelen Pomodoro-tekniikkaa. Se tarkoittaa 25 minuutin työskentelyä ja sitten 5 minuutin taukoa. Kuulostaa ihan hallittavalta. Pystyn tekemään mitä tahansa 25 minuuttia. Juuri niin. Lyhyet keskittymishetket voivat parantaa tuottavuutta merkittävästi. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Miten pidät itsesi motivoituneena? Palkitsen itseni tehtävien suorittamisen jälkeen. Se pitää minut motivoituneena. Palkinnot ovat loistava motivaattori. Millä yleensä hemmotellaan itseäsi? Joskus se on pala suklaata tai lyhyt kävelymatka ulkona. Yksinkertainen, mutta tehokas. Pidän tuosta lähestymistavasta. Työnteko tuntuu vähemmän pelottavalta, kun on jotain, mitä odottaa. Aion toteuttaa näitä strategioita tänään. Olen innoissani puolestasi. Näet parannuksia hetkessä. Kiitos näiden vinkkien jakamisesta. Arvostan apuasi. Oppitunti 7. Poliittiset pyrkimykset. On mielenkiintoista, miten jotkut hahmot tulevat tunnetuiksi Teksasin ulkopuolella. Todellakin. Ihmettelen, miksi niin monet ihmiset halusivat hänen asettuvan ehdolle presidentiksi vuonna 2000. Hänellä oli tietynlaista karismaa, joka vetosi moniin. Karisma voi olla tehokas työkalu politiikassa. Kyllä. Ihmiset usein vetävät puoleensa vahvoja persoonallisuuksia.
Mutta pelkkä karisma ei takaa menestystä, vai mitä? Totta. Politiikat ja visio ovat yhtä tärkeitä. Mietin, mikä hänen ohjelmansa oli tuolloin. Hän keskittyy muun muassa koulutukseen ja verouudistukseen. Nämä ovat tärkeitä aiheita, jotka koskettavat monia äänestäjiä. Kyllä. Hänellä oli myös kansanomainen viehätysvoima, joka sai ihmiset tuntemaan yhteenkuuluvuutta. Se on tehokas strategia saada äänestäjät tuntemaan, että ymmärrät heitä. Juuri niin. Hän esitteli itsensä tavallisena ihmisenä. Tuo samaistuttavuus voi voittaa sydämiä ja ääniä. Muistan ihmisten sanoneen, että hän edusti amerikkalaista unelmaa. Tuo on mukaansa tempaava kertomus. Kaikki rakastavat menestystarinoita. Mutta vaikuttiko hänen teksasilainen taustansa hänen vetovoimaansa? Ehdottomasti. Teksasilla on ainutlaatuinen kulttuuri-identiteetti, joka herättää huomiota. Jotkut saattavat sanoa, että Teksasin ylpeys tukee osavaltion ehdokkaita. Se on totta. Teksasilaiset tuntevat usein voimakasta lojaalisuutta omiaan kohtaan. Mietin, olisiko hänen suosionsa ollut sama, jos hän olisi kotoisin jostain toisesta osavaltiosta. Vaikea sanoa, mutta alueellinen identiteetti vaikuttaa kyllä käsityksiin. On kiehtovaa, miten maantiede voi muokata poliittisia uria. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että kontekstilla on merkitystä politiikassa. Arvostan tätä keskustelua. Se antaa paljon ajattelemisen aihetta. Oppitunti 8. Tehokkaiden harjoitusten tutkiminen. Olen miettinyt uuden treenirutiinin kokeilemista. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä olet harkinnut? En ole vielä aivan varma. Olen kuullut, että korkean intensiteetin intervalliharjoittelu on tehokasta. Niin todellakin. Se voi tarjota loistavan treenin lyhyessä ajassa. Onko sinulla vinkkejä jollekulle aloittelijalle? Ehdottomasti. Aloita lyhyemmillä intervalleilla ja lisää intensiteettiä vähitellen. Kuulostaa ihan hallittavalta. Kuinka pitkä kunkin aikavälin tulisi olla? Tyypillisesti 20–30 sekuntia intensiivistä liikuntaa, jota seuraa lepo, on tehokasta. Kyllä minä sen selviän. Mitä harjoituksia suosittelet aloittelijoille? Burpeet, hyppyjakit ja vuorikiipeilyvälineet ovat loistavia valintoja. Burpeet kuulostavat intensiivisiltä. Ovatko ne niin rankkoja kuin miltä ne näyttävät? Ne ovat haastavia, mutta niissä työskennellään useita lihasryhmiä samanaikaisesti. Luulenpa, että tunnen itseni saavuttaneeksi sen jälkeen. Aivan varmasti onnistut. On palkitsevaa ylittää omat rajansa. Kuinka monta kertaa viikossa minun pitäisi tehdä tätä harjoitusta? Tavoitteena on aluksi 2 tai 3 kertaa viikossa, jotta palautumiselle jää aikaa. Kuulostaa järkevältä. Entä alkulämmittelyt? Lämmittele aina ennen intensiivisen treenin aloittamista. Venyttely on avainasemassa. Lisään sen varmasti. Onko muita neuvoja? Pysy nesteytettynä. Vesi on ratkaisevan tärkeää intensiivisten harjoitusten aikana. Pidän vesipulloni käden ulottuvilla. Hyvä idea.
Se auttaa ylläpitämään energiatasoja. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan tätä. Pärjäät kyllä. Muista kuunnella kehoasi. Arvostan kannustustasi. Pidän sinut ajan tasalla edistymisestäni. Oppitunti 9. Keittiön perusteet. Rakastan silikonilastaa. Se on loistava kulhojen kaapimiseen puhtaiksi. Ehdottomasti. Se on myös yksi suosikkikeittiövälineistäni. Se on niin joustava, että siitä on helppo saada kaikki viimeisetkin palat taikinaa. Kyllä. Ei enää arvokkaiden ainesosien haaskausta. Lisäksi se on lämmönkestävä, mikä on valtava plussa. Se on totta. Voit käyttää sitä kuumien ainesten sekoittamiseen huoletta. Oletko koskaan kokeillut käyttää sitä ainesten taitteluun? Kyllä. Se toimii loistavasti kermavaahdon tai kananmunanvalkuaisten hellävaraiseen sekoittamiseen. Olen samaa mieltä. Se pitää seoksen kevyenä ja kuohkeana. Juuri niin. Eikä se naarmuta kulhojakaan. Mitä mieltä olet saatavilla olevista eri väreistä? Rakastan niiden monipuolisuutta. Ne piristävät mitä tahansa keittiötä. Minulla on punainen ja sininen. Ne tekevät leipomisesta juhlavaa. Kuinka hauskaa. Kokoelmassani on yksi kirkkaan vihreä. Kuulostaa pirteältä. Onko sinulla muita suosikkikeittiövälineitä? Rakastan myös vispilääni. Se on täydellinen taikinan tasaiseen sekoittamiseen. Vispilät ovat välttämättömät. En voi kuvitella leipovani ilman niitä. Sama täällä. Entä mittakupit? Oi, ehdottomasti. Tarkat mittaukset ovat ratkaisevan tärkeitä leivonnassa. Kyllä. Pidän enemmän kirkkaasta lasista. Niitä on helppo lukea. Minäkin tykkään niistä. Ne sopivat myös erinomaisesti voin sulattamiseen mikrossa. Tuo on nerokas käyttötarkoitus. Entäpä sekoituskulhot? Pidän ruostumattomasta teräksestä. Ne ovat tukevia ja helppoja puhdistaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi ne eivät pidätä hajuja kuten muovipurkit. Siivoamisesta puheen ollen, onko sinulla suosikkitapaa pestä työkalusi? Yleensä pesen ne käsin, jotta ne kestävät pidempään. Se on hyvä käytäntö. Yritän välttää silikonisten lastani pesua astian pesukoneessa. Kyllä. Ne voivat kestää paljon pidempään hellävaraisella hoidolla. Kuulostaa siltä, että meillä molemmilla on omat suosikkikeittiövälineemme. Todellakin. Nämä välineet tekevät leipomisesta paljon hauskempaa. En malta odottaa, että näen, mitä me niiden kanssa tänään luomme. Oppitunti 10. Kirpputoriloitoja. Katso tätä takkia. Se oli alennuksessa vain $30. Se on loistava diili. Näyttää siltä, että se on erinomaisessa kunnossa. En voi uskoa, kuinka paljon kirpputoreilla voi säästää. Ehdottomasti. Joka kerta vierailu on kuin aarteenetsintä. Löydän täältä aina jotain mielenkiintoista.
Minä myös. Muistatko, kun löysimme sen vintage-levysoittimen? Kuinka olisin voinut unohtaa? Meillä oli niin hauskaa testata sitä. Kyllä. Ja äänenlaatu oli yllättävän hyvä ikäisekseen. Mietin, mitä muita piilotettuja helmiä meitä tänään odottaa. Tutkitaanpa. Kulman takaa saattaa löytyä toinen upea löytö. Mikä on paras tuote, jonka olet koskaan täältä ostanut? Löysin kerran kauniin keraamisen maljakon vain $15. Kuulostaa ihanalta. Käytitkö sitä kukkiin? Niin teinkin. Se piristi olohuoneeni välittömästi. Arvostan myös sitä, miten kirpputorilla ostaminen edistää kestävyyttä. Juuri niin. Se on loistava tapa kierrättää ja vähentää jätettä. Lisäksi usein löydät esineitä, joilla on tarina takanaan. Kyllä. Jokaisella kappaleella on oma historiansa, mikä tekee siitä erityisen. Tykkään kuvitella, missä jokin esine on ollut aiemmin. Minä myös. Se tuo koteihimme henkilökohtaisen silauksen. Oletko koskaan katunut ostosta? Vain silloin, kun ostin paidan, joka kutistui ensimmäisen pesun jälkeen. Se on aina pettymys. Ainakin opit siitä. Todellakin. Nykyään tarkistan aina hoito-ohjeet ensin. Viisas valinta. Jatketaan etsimistä. Kuka tietää, mitä löydämme? Samaa mieltä. Seikkailua odottaa joka käytävällä. Ja jos emme löydä mitään, niin ainakin meillä oli hauskaa yhdessä tutkien. Oppitunti 11. Ajankohtaiset tapahtumat ja yleinen mielipide. Mitä oikein tapahtuu? Tämä uutinen vaikuttaa varsin merkittävältä. Todellakin. Mietin, miten tämä vaikuttaa yleiseen mielipiteeseen ja tuleviin vaaleihin. Se voisi muuttaa kaiken. Ihmiset usein vaikuttavat uutisiin. Se on totta. Muutokset yleisön käsityksissä voivat olla nopeita ja dramaattisia. Olen huomannut, että sosiaalisella medialla on suuri rooli mielipiteiden muokkaamisessa. Totta kai. Tieto leviää nykyään niin nopeasti. Uskotko, että tämä tapahtuma saa ihmiset liikkeelle toiminnalle? Se on mahdollista. Tällaiset tapahtumat usein herättävät protesteja ja liikkeitä. Toivon, että se johtaa positiiviseen muutokseen. Kyllä. Aktivismi voi olla voimakas voima hyvään. Mutta joskus reaktiot voivat olla ristiriitaisia. Juuri niin. Kaikki eivät ole samaa mieltä parhaasta toimintatavasta. Miten luulet poliitikkojen reagoivan? He todennäköisesti muokkaavat viestejään vastaamaan yleistä mielipidettä. Se on järkevää. He haluavat pysyä relevantteina äänestäjille. Kyllä, ja he usein ottavat vihjeitä julkisesta paheksunnasta. Mietin, vaikuttaako tämä äänestys aktiivisuuteen seuraavissa vaaleissa. Se voisi olla mahdollista. Sitoutuneet kansalaiset äänestävät todennäköisemmin. Toivon, että nuoremmat sukupolvet innostuvat osallistumaan. Niillä on potentiaalia vaikuttaa merkittävästi.
On rohkaisevaa nähdä intohimoista keskustelua näistä aiheista. Todellakin. Tällaiset keskustelut voivat johtaa suurempaan tietoisuuteen. Pidetään silmällä, miten tämä etenee. Ehdottomasti. Ajan tasalla pysyminen on ratkaisevan tärkeää nykymaailmassa. Arvostan näiden asioiden keskustelemista kanssasi. Oppitunti 12. Ammattien tutkiminen. Kuvittele olevasi tehtaan työntekijä tai kalastaja. Molemmat roolit ovat aivan erilaisia. Todellakin. Jokaisella on omat haasteensa ja palkintonsa. Jos olisin tehtaan työntekijä, voisin tehdä vaatteita tai rakentaa siltoja. Se on kiehtovaa. On hämmästyttävää, kuinka monet tuotteet tulevat tehtaista. Kyllä. Ja valmistuksessa vaadittava tarkkuus on vaikuttava. Totta. Jokainen tehtaan rooli on elintärkeä lopputuotteen kannalta. Mutta entä kalastajat? Heillä on ainutlaatuinen elämäntapa. Ehdottomasti. Kalastus vaatii kärsivällisyyttä ja merituntemusta. Olen aina ihaillut heidän sinnikkyyttään. Kyllä. Heillä on edessään arvaamaton sää ja pitkät työpäivät. Osaatko kuvitella vetäväsi verkon täynnä kaloja? Se on varmaan melkoinen treeni. Se vaatii voimaa ja taitoa. Mietin, mistä he tietävät, mistä parhaat paikat löytyvät. Kokeneet kalastajat luottavat usein sekä intuitioon että teknologiaan. On hämmästyttävää, miten ne sopeutuvat luontoon. Ehdottomasti. Jokaisella ammatilla on omat taitonsa hallittavana. Myös tehtaan työntekijät sopeutuvat uusiin teknologioihin. Kyllä. Automaatio muuttaa tehtaiden toimintatapoja. On mielenkiintoista miettiä, miten työtehtävät kehittyvät ajan kuluessa. Ehdottomasti. Uudet työkalut muuttavat työntekotapoja. Mikä ammatti on mielestäsi kiehtovin? Olen kiehtova arkkitehdeistä. He suunnittelevat tiloja, jotka muokkaavat elämäämme. Arkkitehdit luovat ympäristöjä, kun taas tehdastyöläiset luovat tuotteita. Juuri niin. Jokainen rooli edistää yhteiskuntaa omalla tavallaan. Arvostan sitä, kuinka monipuolinen työmaailmamme on. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että jokaisella työllä on arvo, olipa se kuinka erilainen tahansa. Keskustelumme inspiroi minua. Oppitunti 13. Uravalinnat. On mielenkiintoista miettiä erilaisia ammatteja, kuten tehdastyöntekijän tai kalastajan työtä. Todellakin. Jokaisella roolilla on omat ainutlaatuiset haasteensa ja palkintonsa. Jos saisit valita, kumman valitsisit? Luulen, että nauttisin kalastajan työstä. Luonnon lähellä työskentelyssä on jotain kiehtovaa. Kuulostaa kyllä virkistävältä. Kuvittele aikaiset aamut veden äärellä. Kyllä. Lisäksi pystyy nauttimaan rauhasta ja hiljaisuudesta, kaukana kaupungin melusta. Entä fyysiset vaatimukset? Kalastus voi olla melko rasittavaa. Totta, mutta nautin fyysisestä aktiivisuudesta. Se pitää ihmisen kunnossa ja terveenä. Hyvä pointti. Ja söisit tuoretta kalaa päivälliseksi.
Ehdottomasti. Se olisi työni herkullinen lisä. Toisaalta tehdastyöläisenä olemisessa on omat etunsa. Kyllä, kuten mahdollisuus säännöllisiin työaikoihin ja luotettavaan palkkatuloihin. Ja tehtäviä on monia, kuten tuotteiden kokoaminen. Juuri niin. Voit työskennellä myös laadunvalvonnassa tai kunnossapidossa. On kiehtovaa, miten monimuotoista tehdastyö voi olla. Kyllä. Jotkut tehtaat jopa keskittyvät nykyään kestäviin käytäntöihin. Se on hieno trendi. Se osoittaa, että toimialat kehittyvät. On rohkaisevaa nähdä työpaikkojen sopeutuvan nykyajan tarpeisiin. Työpaikoista puheen ollen, oletko koskaan ajatellut siltojen rakentamista? Se olisi uskomaton ura. Insinööriala on todella vaikuttavaa. Siltojen rakentaminen yhdistää yhteisöjä, kirjaimellisesti ja kuvaannollisesti. Kyllä. Se vaatii luovuutta ja teknisiä taitoja, joita ihailen. Haluaisin nähdä sillan rakennettavan alusta loppuun. Se olisi kiehtovaa. Tiimityön täytyy olla merkittävää. Eikö jokaisella ammatilla ole oma roolinsa yhteiskunnassa? Ehdottomasti. Jokainen työ vaikuttaa kokonaisuuteen eri tavoin. On tärkeää arvostaa muiden tekemää työtä. Kyllä. Jokaisella roolilla on arvonsa, olipa se sitten tehtaassa, vesillä tai rakennusalalla. Olen samaa mieltä. Juhlistakaamme kaikkia ahkeria ihmisiä.